Huomenta. Tänään on taas lauantai. Musta tuntuu, että lauantai ja sunnuntai on tällaisia videokuvauspäiviä. Mä oon just odottamassa, että Valde tulee hakemaan mut aamukahville. Me taas mennään niin kuin viime viikonloppunakin niin aamukahvittelemaan. Mä en vielä tiedä, että minne me mennään täällä Lappeenrannassa. Ja siis asia, mistä mä halusin puhua. Viime videossa mä puhuin vähän siitä, että olisi kiva, jos olisi jotain uuden vuoden lupauksia tai sellaisia tavoitteita. Mullahan nyt mun uusin lupaus on se, että mä keskityn mun hiuksiin ja sitä mä oon nyt tehnyt tän viikon. Ja Valde keksi sellaisen hyvän idean, että me aletaan säästämään rahaa. No, meillä on tavoitteet, mitä me halutaan tehdä, esimerkiksi vuoden päästä. Se olisi hyvä, että siihen mennessä olisi silleen hyvin säästettynä rahaa, mutta joka tapauksessa. Mä vaan mietin tätä silleen videoiden näkökulmasta, että tällä hetkellä, että jos me ei käytetä kauheasti rahaa, niin mä en usko, että me tehdään kauheasti mitään. Mä en tiedä, että millaisia videoita mulla sit tulee olemaan, että koska ei me esimerkiksi käydä Helsingissä varmaan kauhean paljon sitten, mitä esimerkiksi viime vuonna, tai muutenkaan tehdä niin paljon asioita. Voit sä kääntää sitä vielä silleen, tai niinku flipata sen? Siis tää on tällainen. Muuta aika siisti, mutta tossa ei oo kauhean hyvä kamera ollut, ja sit tää on takaa tosi oudon näköinen. Mutta tää on kyllä oikeesti hieno. Vitsi, tos hyvä katsoa Netflixiä. Niin ois, kun tää on vähän niinku pieni iPad. Kahvila on valittu ja me mennään kahvila luovuuteen. Siis me ollaan vaikka kuinka monta kertaa koitettu mennä sinne. Se on tosi huonosti auki, koska se ei oo sunnuntaisin auki. Ja nytkin se aukes vasta 11 ja se menee 3 kiinni. Niin se on vaan niinku 4 tuntia auki. Sit se ei oo maanantaisin eikä tiistaisinkaan auki. Niin. Eikä iltaseltaan. Mut nyt me päästään sinne. Mulla on nyt tilanne, että ei ole mitään tekemistä. Me käytiin nyt tuolla aamukahvitteluilla, mut mitä me nyt tehdään? Siis koska Valdella on häntäluu kipeä ja mulla on nilkka silleen puoliksi nyrjähtänyt. Sitten vähän koitetaan miettiä sille, että mitä me pystytään edes tekemään. Tuolla on niin nätti sää. Että totta kai, kyllähän se olisi kiva tehdä pihalla nyt jotain ja nauttia tosta. Meillä oli tässä äsken pieni päiväunihetki ja mä en millään jaksanut nousta. Niin, mä revin sut ylös. Jep, mut revittiin sängystä ylös. Ja me ollaan nyt lähössä tekemään mitä? Kelkkareittejä iskelle, missä se voi kävellä koirien kanssa järven jäällä. Kyllä. Eli käytännössä me lähdetään taas kelkkailemaan, niin kuin viime viikonloppunakin. Siis talvessa on kyllä ärsyttävää tää, kun pitää pakata. Tai siis pakkautua. Pitää laittaa super monta kerrosta. Sitten tuntuu, että tuohon lähtemiseen menee älyttömän kauan. Ja nyt on sit kauhean kuuma. Mut se on vaan hyvä juttu. Mulla tulee aina mieleen, kun mä laitan ton kypärämyssyn päähän, niin se paha tarve. Halloween asu. Iltaohjelmassa meillä on nyt takosalaatin tekeminen. Meillä on ikinä aikaisemmin tehty takosalaattia tai Tex-Mex-salaattia. Täällä on nyt takomausteita, sipsejä ja Valde leikkaa sipuliin ja sitten täältä tulee jauhelihaa. Et tällainen on meidän lauantai-illan ohjelma. Alkuun syödään noita salaatteja. Toivottavasti maistuu hyvältä. Mulla on ainakin isot odotukset tätä salaattia kohtaan. Me katsotaan sitten jotain sarjaa tai elokuvaa. Varmaan taas modernia perhettä. Ja huomenta, nyt on sunnuntai, mä tulin just salilta. Siis oikeesti toi eilinen ruoka, ihan sikohyvä makuista. Musta tuntuu, että toi on mun uusi tempparisalaatti, koska toi oli just tollanen takosalaatti. Mut ainut, mikä mua nyt häiritsee, on se, että no, nää valot meinaa tippua täältä. Toinen juttu siis, mikä mua oikeesti häiritsee ihan sikapaljon aina tolla siis takoruuissa. Kun ne takomausteet on aina niin sellaisia voimakkaita, täällä asunnossa haisee koko ajan sellainen takomauste. Ja mä en tiedä, mä oon koittanut nyt tuulettaa täällä, sit mä kävin äsken salillakin, mä mietin, että onks mun nenäs vai joku vika, mut nyt kun mä tulin tänne takas, niin täällä silti haisee ihan tako. Heippa taas! Mun sunnuntai-video jäi vähän lyhyeksi, eli toi edellinen pätkä, koska sunnuntaina ei tapahtunut oikeasti mitään. Tai joo, kävin taas salilla ja me katsottiin Valden kanssa sarjaa. Mut on otettu tänään verikoe, sen takia mulla on kädessä tällainen jälki. Mä olin työterveystarkastuksessa, koska mä oon siis aloittanut uuden työn samassa paikassa, missä mä olin kesällä töissä, eli metsällä. Mä oon vähän eri tehtävässä nyt. Aina tolleen, kun menee tehtaalle töihin, niin sit pitää tehdä työhöntulotarkastus, niin sit mulla tehtiin se ja sit siinä otettiin verikokeet. On harvinaista, että mä kuvaan tiistaina. Mä en nyt eilen kuvannut mitään, koska en mä yleensä viikolla kuvaa. Mutta tänään mä ajattelin, että mä haluan tehdä jotain teidän kanssa. Mä en tiedä, onko sulle ikinä käynyt silleen, mutta mulla on ainakin ihan sikona puhelimen muisti, jos kaikki niin TikTokista kerättyjä lifehacksejä ja
vinkkejä ja tällaisia. Lähdetään käymään näitä läpi. Ihan kaikki noita lifehackseja, mitä mä oon kerännyt, niin pystyt tekemään, mutta mä ajattelin, että aloitetaan tällaisesta villapaita lifehackista. Tää on siis tämä villapaitatakki, niin kun ottaa tän ylimmän napin ja sitten alimman nappi reijän. Tekee saman toiselle puolelle, eli ylin reikä ja sitten alin nappi. Sitten laittaa ne täältä kiinni. Tää kyllä vähän tuntuu sellaiselle kireelle, että no tota. Tää ei toimi. Ainakaan mun villapaidalla. Siis tänne taakse tulee vaan tällainen lärpäke. Mä kokeilin tätä vielä mun toisella villaneuleella, mitä mä käytän aika paljon. Kattokaa. Eihän tällaista voi käyttää. Siis mikä lifehacki toimukaan? Okei, wow, tää seuraava näyttää vaikealta. Tästä laitetaan tälleen. Kädet menee vastakkain hihoihin. Ja sitten tää jotenkin sitten tää käännetään. Tää ei mennyt nyt oikein. Mä kyllä vähän osasin arvata tän. Ei kun menikö? Ei! Mun mielestä tää näyttää jo tälleen ihan kivalta. Mut tässä tää vielä jatkaa tota pidemmälle. Eli se ottaa nappireijän, napittaa sen ja sit se ottaa niinku napittaa täältä vastakkaisesti. Mä en tiedä, tää vois ehkä toimii. Kolmas tällainen villaneulohäkki on silleen, että tää puetaan väärinpäin. Tää napitetaan täältä takaa. Sitten nämä olkapäät laitetaan vaan tälleen. Tää piti laittaa housujen sisään. Ja nyt on sitten tällainen niinku erilainen paita taas. Mutta tää ei tunnu kivalta. Tää tuntuu siltä, että tää vaan tippuu koko ajan. Koska tänään on hiustenpesupäivä, niin mun hiukset on vähän likoset. Tässä vinkissä voi käyttää leivinjauhetta kuivasampoona. Varmaan ei sovi tummille hiuksille. Koska tää selkeästi tekee mun hiuksista vähän harmaat. Tää tuntuu hiuksissa vähän sellaiselle rakeiselle, mutta mä sanoisin, että tää toimii. Kyllä mun hiukset näyttää puhtaammilta nytte. Oikeesti mä oon yllättynyt. Mä aloin miettiä sitä, että miten saada savun hajuvaatteista pois. Me oltiin Valden kanssa viime viikonloppuna nuotiolla. Tää korva on kerännyt tosi pahasti savun hajuun. Tää seuraava vinkki. Tähän laitetaan leivinjauhetta tähän takille. Ja sitten testataan, ottaako se sen hajun pois. Nyt on sitten seuraava päivä ja tänään on keskiviikko, eli tänään mä nyt kohta alan postaan tätä videoa ulos. Tää haisee vieläkin vähän savulta. Musta tuntuu, että toi ehkä vähän hälveni, toi savunhoito. Tää vinkki kyllä ei ehkä silleen ollut ihan hyvä, koska ei toi savu silleen lähtenyt kuitenkaan pois kokonaan. Tässä takissa on nyt tollasia valkoisia leivinjauheja, mitkä pitää putsata pois. Ja kiitos tosi paljon, kun sä katsoit tämän videon tänne asti. Muista tilata, muista tykätä ja nähdään me seuraavassa videossa. Moi moi!